Hei kaikki naiset, olen Seppo Kääriäinen. On kepulainen maalasheriläinen. Ja kun mun nyrkkipöytään lyö, niin koko talo tärisee. Ja tunnin ainakin mun posket värisee. Mitä sinä äsken oikein teit? Lauloin. Anna olla viimeinen kerta. Perskuta, että minä sitten rakastan tomaattipyrreen hajua aamutuimaa. Mutta miksi sinulla on, Seppo, tuo lainelauta mukanasi? Tämä on Pohjois-Savo-piirin lahja rintamalle. Seppo, onko se Jumalan suuri työkalu tuossa huoneessa? No kyllä, perskutaralla on. Ja minä vartioin sitä. Oletko yksin? Joo. Esko lähti pankkiin ja Mauri meni hakemaan ydintekniikan maailman uutta numeroa. Eikö sinun tekisi mieli käydä vaikka syömässä jäätelöä? No mikä ettei, juu. Ai miten, ja ihan. Maaseutu yhdistyy, demarivalta hyötyy. Maaseutu yhdistyy, demarivalta hyötyy. Maaseutu yhdistyy, demarivalta hyötyy. Joku keskusta-aktivisti heittelee perunoita meidän makuuhuoneeseen. Oho, Rosamunda. Minä kerään ne talteen. Sinä käyt antamassa sille nyt köniin. Minä voin ihan hyvin myös kerätä niitä perunoita. Minä olen tosi hyvä keräämään perunoita. No mene nyt siitä. Sillä lailla. Hyvä. Oi. Kädet ylös. Kokkaa. Voi. Jalat liikkuu. Suoja korvi. Olen tuulahduskeskustan kultapäiviltä. Ajalta, jolloin naiset olivat naisia, miehet miehiä ja homoseksuaalit mustelmilla. Mitä teissä on sellaista, mitä muissa ehdokkaissa ei ole? Häpeämätöntä syvänvihreää paatosta ja vanhakantaisia ihanteita. Takkulassakin on. Mitä uutta teissä on? Kakistakaa ulos. Olen väritön, mauton ja hajuton. Edes ystäväni eivät välttämättä tunnista minua väkijoukossa. Ei vanhastakaan me kukaan tunnista. Miten te muka erotutte muista ehdokkaista? Yritän olla määrätietoinen, mutta olen kuitenkin hieman epävarman oloinen. Väitän silti olevani valmis kuin lukkari pääministeriksi. Jäätteenmäki on juuri tuollainen. Kyllä vai ei? Kyllä vai ei? Ei. Minulla on tahtoa puolueen uudistamiseen. Minä kalastelen irtoääniä tuoreilla kasvoillani. Ihan niin kuin Rehn. Miten te muka poikkeatte Rehnistä? Sanokaa suoraan, yhdellä lauseella, ei kun yhdellä sanalla, ei kun yhdellä tavulla. Vastatkaa. Minulla on akateemista taustaa ja olen silti kansantajuinen. Käytän urheilutermejä. Kuulostaa edelleen Rehniltä. Jos tuo hyvin merkillinen vertailu muihin ehdokkaisiin ei lopu, niin minä lyön hanskat tiskiin. Ihan niin kuin Vanhanen ja Takkula ensimmäisen äänestyskierroksen jälkeen, eikö niin? Vastatkaa. Perskuta. Bensavero alas! Bensavero alas! Bensavero alas! Pensasvero. Onko hallitus säätänyt pensasveron? Törkeää, jos pensaita verotetaan. Karviaspensaita ei ainakaan saa. Pensasvero alas. Halpamaista populismia. No niin, nyt pitäisi sitten päättää EU-neuvottelustrategiaa liittyen HVK:n jatkoon. Niin, niillä on kyllä kausi mennyt ihan penki alle. Seppo, HVK, ei HPK. Ai, perskuta, just niin. Mutta taasko ne meinaa nostaa niitä tariffeja? Seppo, se on HVK, ei HKL. Etkö sinä, Seppo, tiedä, mitä HVK tarkoittaa? Totta kai tiedää. Kunhan nyt vaan muistaisin. HVK, Hämeenlinnan varuskunta, hyvä veli Kerho, halpa viinakanisteri, haiseva vesiklose, hätävilikku, huutia vasenkätisille, häikäilemätön vasemmiston konspiraatio,
Sanokaa, polttaako ollenkaan? Seppo, nyt tämä saa kyllä jo riittää. No perskuta! HVK on meikäläisille hyvin niin EVVK, ellette heti kerro, mitä se oikein meinaa. Hallitusten välistä konferenssia.